Tervetuloa tänne kaikille teille, jotka olette paikalla. Joo, tässä on näinkin komea otsikko kuin kirjasto ja maailmankaikkeus. Ja kohta varmaan sitten selviää, että mistä tässä on kyse. Tein tämmöisen kaavion, mistä tässä mahdollisesti on kyse. Kun on ollut näinkin pitkään toiminnassa eri paikoissa, yliopistolla ja monissa eri aiheissa, niin on pitänyt vähän ihmetellä näitä tekemisiä. Mutta tässä suurin piirtein. Eli tämä ei ole puhdas kirjastoluonto, eikä ole puhdas bibliometriikkaluonto, eikä puhdas tähtitiedeluonto. On kaikenmoista lähdetty tähän. Ja tervetuloa. Ehkä tässä on jokaiselle jotakin. No niin. Ensinnäkin tämmöisissä juhlaluonnoissa aika moni ihminen tapaa kertoa, että mistä sitä on lähtenyt liikkeelle, ja laitoin sitten teidän iloksi oman lapsuuskuvani, jossa olen 3-vuotiaana. Ja siinä minulla myöskään ei vielä ole kuulovammaa. Meillä oli silloin siihen aikaan Suomessa iso influenssapandemia. Semmoinen pandemia, jossa todella moni ihminen sairastui vakavastikin. Ja itse sairastuin siihen influenssaan ja sen seurauksena sain kuulovamman. Että tämmöisiä pitkäaikaisia pandemian vaikutuksia on ihmisille. Ja tässä kuvassa näette myös minun ihanteeni, äidin isäni Kustaa Kaisla. En ole koskaan häntä tavannut, mutta olen lapsena löytänyt hänen päiväkirjansa. Hänen päiväkirjansa on kirjattu myös tähän Suomalaisen kirjallisuuden seuran teokseen Työtä ja hakkautta, kansanmiesten päiväkirjoja. Isoisä oli mäkitupalainen, hän oli hyvin köyhä. Elinolosuhteet olivat niukat, mutta hän oli erittäin lukenut ihminen. Ja hänen jäämistöstään minulla on kirjoja. On Lajien synty, Darwinin Lajien synnyn suomennoksen ensipainos. Tällaisia hän hankki vähillä rahoilla. Ja häneltä luultavasti olen perinnyt tämän taipumuksen kirjoihin. Kirjoista ensimmäisen kirjastoon. Lapsena Hettoniemessä asuimme Siilitiellä. Ja tässä on sitten Siilitie 5, jossa oli Hettoniemen sivukirjasto. Siellä oli liikekerroksessa ensimmäinen kirjasto, johon menin. Se oli valtavan kiehtova. Saattoi lainata mitä tahansa, lukea mitä tahansa. Olin 4-vuotiaana opetellut lukemaan. Ja siitä pitäen se on ollut yhtä lukemista koko elämä. Ja jos lukee paljon, niin kirjasto on se paikka, joka on ihmiselle se kaikkein lähinnä sydäntä. Jostain syystä taas en saa kalvoa väittymään. Kirjastohyllyllä oli sitten kaikenlaista. Kun olin nuori ja luin paljon, niin törmäsin kirjastosta myös Rolf Nevaldinan suhteellisuusteorian periaatteisiin. Minä luin kaikkea laidasta laitaan. Moni nuori on monipuolisesti kiinnostunut ja lahjakas. Usein kyse on siitä, että mikä alkaa kiehtoa.
Navalnyinan kirjassa oli hahmotelma autohönkään muotoisesta maailmankaikkeudesta. No, tämä oli todella kiehtovaa. Siis ei niin, että olisin ymmärtänyt sitä syvällisesti, vaan se, että maailma ei ole ehkä sellainen kuin näemme, vaan sellainen kuin pystymme kuvittelemaan, hahmottelemaan teorioiden avulla. Niin tämä todella hajautti tietoisuuden. Ja kun tuli aika valita, mitä lähteä opiskelemaan, se oli fysiikka. Myös kuulovamma vaikutti. Ajattelin, että kaapat ovat paperilla. Kaapat eivät juttele ja puhu. No, se on tietysti vähän yleistävää, mutta tämä on syy, miksi valitsin sen. 70-luvulla yliopisto oli aika erilainen paikka kuin nykyään. Oltiin silloin aatteen vallassa huomattava osa nuorista opiskelijoista. Kun sain opiskelijan oppaan, ainejärjestöjen tuottaman oppaan, niin kehottiin, että yliopisto on vanhoillinen paikka, joka on kokenut suunnittelemattoman kasvun mammutti yliopistoksi. Oli monenlaista radikaalia toimintaa ja itsekin menin mukaan meidän matemaattis-luonnontieteellisen puolen akateemiseen sosialistitoimintaan. Ja tässä näette minun piihoksieni. Tuo kansikuva on minun silloista piihosjälkeäni ja UFO Suomen taivaalla. Luultavasti viimeinen sarjakuva, jonka olen piirtänyt, mutta opiskelijaelämää siltä ajalta. Tässä piihoksessa taas näette, millaisena opiskelija näki fysiikan laitoksen. Helsinkiläinen tunnistaa sen Siltavuoren penkeheellä kalliohuipulla näkyvänä tiilihakennuksena. Fyysikot ovat jo muuttaneet noin vuoden 2000 tienoilla sieltä pois, mutta tältä siellä näytti. Ja tiesin tarkkaan, missä on kirjasto. Tässä hupaisena sattumana, kun Kumpulassa kävin tämän viikon tiistaina fysiikan laitoksen kellarivähästössä Fysikumissa, kävimme katsomassa tähtitieteen vanhoja valokuvakartoituksen lasilevyjä. Sen vieressä oli kaappi. Mietittiin, että mitähän tässä kaapissa on. Avattiin kaappi ja katsottiin. Siellä oli vanha opiskelija opintosuorituskortista. Ja Iin kohdalla sitten paljastui oma vanha korttini. On kyllä yllätys tässä vaiheessa uraa nähdä tämmöisiä tietoja. Nykyään kaikki on elektronisena netissä. Vaihdoin sitten fysiikan pääaineesta teoreettiseen fysiikkaan. Se kuulosti mielenkiintoisemmalta. Ja täytyy tunnustaa, että kokeellinen fysiikka ei ehkä ollut minun asiani. Ja Aimo Keskinen sitten houkutteli minut tekemään kadun Gunnar Nordströmistä, suomalaisesta Einsteinista. Jos ette ole kuulleet Gunnar Nordströmistä, hän kehitteli omaa suhteellisuusteoriaa, yleistä teoriaa ennen Einsteinia. Ja Einstein arvosti Nordströmin työtä ja he olivat paljonkin kirjeenvaihdossa. Valitettavasti Einsteinin kirjeitä ei löydy enää mistään. Kun olin Aimo Keskisen kanssa menossa haastattelemaan Nordströmin poikaa, niin olen kuullut ystävältä, että hän oli samassa työpaikassa kuin Nordströmin poika. Että tämä Svante Nordström oli sitten, hänellä oli Einsteinin kirje, joka hän oli halunnut meille valokopioida. Ja jostain syystä
Hän ei ehtinyt valokopioida, kirje jäi hetkeksi valokopiokoneeseen ja sen jälkeen sitä ei löytynyt mistään. Tämän kuuli vasta vuosia myöhemmin. Ja kadunohjaajani oli sitä mieltä, että voisin mennä Berliiniin, missä varmasti ehkä voisi olla arkistoissa vielä tallella jotain aineistoa nuustamista. Hän oli Berliinistä hakenut virkaa aikoinaan. No sielläpähän ei ollut mahdollisuutta päästä arkistoihin. Ne olivat hyvin suljettuja. Olin kuitenkin siellä useita kuukausia stipendiaattina mielenkiintoisessa laboratoriossa, jota isännöi Einstein der DDR, eli Hans-Jürgen Tede, akateemikko, joka pidettiin huomattavassa arvossa DDR:ssä, jolla oli oma autonkuljettaja, oma puoluesihteeri, oma sihteeri, ja henkilökunta tuli hänen luokseen kerran viikossa. Muuten me asuimme kaksistaan isossa hänsistunassa talossa, ja en saanut sieltä viehälästä paljon irti. Kirjoitin siellä yhden artikkelin. Tähän saattoi vaikuttaa se, että professori, hän oli lähes sokea. Itse en kuullut hänen puheestaan mitään. No, olimme sitten siinä isossa talossa yksiksemme. Tällaisiakin ulkomaisia viehäilykokemuksia ihmisillä voi olla. Se oli kuitenkin niin erikoista. Hän oli niin erikoinen ihminen, että sieltä tultuani huomasin, että tämä into jatkaa tutkimusuraa oli jotenkin tasaantunut. Tämä oli niin äärikokemus. Mutta nuustamista näytän teille hieman bibliometriikkaa. Otin mielenkiinnosta tietokannasta ne artikkelit, joissa on viitattu Gunnar Nuustamin tekemiin julkaisuihin. Nehän ovat jo noin 100 vuotta sitten julkaistuja tai vanhempiakin. Mutta niihin viitataan edelleen. Löysin satoja julkaisuja, joissa viitataan näihin vanhoihin artikkeleihin. Sitten laitoin ne uusimpaan bibliometriseen välineeseen, missä voidaan tehdä aiheklusteri-tarkastelu. Eli se kertoo, että mistä julkaisevat ne artikkelit, jotka viittaavat Suomen tunnetuimpaan fyysikkoon Gunnar Nuustamiin. No, pimeä energia ja muuta mielenkiintoista gravitaatioaaltoja. Gunnar Nuustam on edelleen ajankohtainen. Nuustamista sitten mennään hauhantyöhön. Einsteinin syntymästä oli kulunut 1979 100 vuotta. Ja olin kirjoittanut sinne Ainejärjestön lehteen Einsteinista jutun. Osa kirjaa minut sitten vähmättiin kirjoittamaan Einsteinista elämänkieltä artikkeliin. Sieltä Ilkka Taipale minut bongasi. Ilkka Taipale, joka on merkittävä vaikuttaja hauhankirjallisuuden julkaisemisessa. Sieltä sitten syntyi valikoima Einsteinin hauhanaiheisia kirjoituksia, joka käänsi. Ja niitä on sitten julkaistu uudelleen parikin kertaa. Jäin sitten koukkuun tähän hauhan kirjoittamiseen. Hauhan laboratoriot-kirjassa. Siellä on tutkijoiden hauhantyöstä sen ajan tarkoituksiin tehty katsaus. Siellä on oikeasti tarkoitus tarkastella tutkijoiden pihallista Bukvas-liikettä. No, huippututkijoita, jotka ovat vastustaneet ydinsotaa, mutta myös muuta tutkijoiden hauhan
työtä ja rauhan liikkeitä. Ja aikoinaan Observatoriolla työskennellessä, kun selailin vanhoja Helsingin yliopiston julkaisuja, joita löytyy kaappiin työnnettynä, löysin sellaisen kirjan, jossa oli vanhoja yliopistonrehtorin lukuvuoden avauspuheita. Siellä oli yliopistonrehtori vuonna 1915 pitänyt voimakkaan sodan vastaisen puheen. Ja sota avaruudessa on myös ollut mielenkiintoinen projekti. Sehän oli 80-luvun suuria aiheita. Syntyykö avaruuden militarisoinnista sitten tulevaisuuden uhkia? Kuvassa minä olen tutustumassa kumminkin sotamuseoon. Ilkka Taipale on hyvin innokas tilaamaan uusia kirjoja. Ja seuraavaksi hän halusi naisista ja sotalaitoksista kirjoja. Ja niitä hän sitten piti tehdä. Se oli tuotteellista aikaa ja järjestettiin symposiumikin aiheesta, jossa oli kutsuttuna paljon ulkomaisia tutkijoita. Luin artikkeleja ja pohdin, että tämä olisi mielenkiintoinen tutkijakutsu. Mutta tähtitiede. Mistä tuli tähtitiede? Tähtitieteeseen jouduin niin, että kun olin sitten saanut kaduni valmiiksi, niin Aimo Keskinen oli innokas etsimään oppilailleen työpaikkoja. Hän ehdotti paikkoja, jonne voisimme mennä haastatteluun. Ehdin käydä Otaniemessä asti, siellä ei tääpännyt. Sitten minua mainostettiin tähtitieteen professorille ja hän haki minut kotoa asti. Siis tuli vähväämään minua opiskelija-asuntoon. Ja siellä alkoi sitten työtä. Tässä ensimmäinen työpöytä. Tämä on huone, jossa on tähtitieteen laitossählyt. Tähtitieteen laitossählyt olivat ensimmäinen vapaan avoimen julkaisuvaihdon iso ilmentymä. Tähtitieteessähän observatoriot yleensä ovat sijainneet ehillään kaupungeista suureksi osaksi kauempana syrjemmällä. Jotta ne saisivat julkaisuja ja kirjastoja ei ollut käsillä, ne keksivät lähettää toisilleen julkaisuja ilmaiseksi. 1800-luvun alusta on kertynyt tämmöinen valtava kokoelma, missä ympäri maailmaa observatoriot lähettivät toisilleen julkaisuja aivan korvauksetta. Ja minun ensimmäinen työtehtäväni oli käydä ne kaikki lävitse. Julkaisulta, vihko vihkolta ja tarkistaa ne kortiston perusteella. Ja se oli työ, jota tein sitten käytännössä 1,5 vuotta. Observatoriolle oli helppo jäädä. Kun olin siellä jonkin aikaa ollut, niin se ympäristö, observatorio, se yksinkertaisesti istutti minut siihen paikkaan. Rakennus oli kaunis, ympäristö oli aivan ihastuttava. Talo oli vanha. Siellä oli valtavasti historiaa. Ja siihen oli todella helppo kiintyä. Tein siellä todella pitkään töitä, vuoteen 2010 saakka. Tässä näette laitossarjahuoneen sitten hieman myöhemmin. Tässä ne ovat vielä hyllyillä paikoillaan. Mutta minun työpisteeni on siirtynyt muualle taloon. Ja
Tästä huoneesta tehtiin luontosali. Silloin kun aloitin työt, niin nykyisiä tietokantoja ja kortistoja ei ollut yleisesti käytössä, vaan ensimmäiset, mitä näin, olivat tällaisia. Kaikista oli tuhansia kortteja. Ja ihan kirjastollisen perustyönä jossain vaiheessa kaikki observatorion kirjat sitten naputtelin tietokoneelle tietokantaan. Siinä tuli sitten opeteltua tätä kirjastolaisen perustyötä, johon minulla ei silloin ollut varsinaisesti mitään koulutusta, vaan olin ihan oman tieteenalan osaamisen ja taitojen perusteella tähän lähtenyt. Tässähän taidot kertyvät ja täältä näytti 90-luvun lopulla, mitä sitten oli syntynyt. Ylläpidin Tähtitieteen laitoksen verkkosivuja. Eli suunnittelin verkkosivut, sijoitin sinne linkit ja aineistot. Tein kirjastolle omat sivunsa. Ylläpidin observatorion julkaisuluetteloita. Kaikista oli listaukset näillä sivuilla. Vanhimmat aineistot observatoriolla olivat aikoinaan säästyneet tuon suuresta palosta. Kun tuossa kirjat paloivat, jotka olivat siellä kirjastossa, niin tähtitieteen kirjat olivat Vaitiovuorenmäen tähtitornissa. Ja ne sitten säästyivät. Ne ovat hyvinkin arvokkaita. Näette kuvassa Galileen ensipainoksen. Ja tällaisiin aarteisiin pääsee tutustumaan, kun on paikassa, jossa historia on säilynyt pitkältä ajalta. Tässä kaikki on yhdessä. Tässä näette toisenlaisena aarteen. 1800-luvun lopulla tähtitieteen professori Anders Donne halusi, että observatorio lähtee suuren kansainväliseen hankkeeseen. Valokuvaus oli silloin uusi menetelmä. Ja jos oli oikeanlaiset laitteet ja tasokkaita lasilevyjä, niin tähtitaivasta saattoi kuvata, saada hyvinkin tarkkoja kuvia tähtitaivaasta. Käytännössä jaettiin eri osallistujien kesken, mitä osia tähtitaivaasta kuvattiin. Ja Helsingin viipale on sitten tietyn kokoinen ja sitä kuvattiin näillä levyillä. Nämä laatikot ovat edelleen tallella. Nämä ovat fysiikan kellahivarastossa. Ja ne tullaan nyt aivan lähivuoden aikana siirtymään Kansalliskirjastoon, jossa ne saavat pidempiaikaisen kodin. Professori Donne toi Suomeen muutakin kuin pelkästään tämän halun osallistua isoon kansainväliseen projektiin. Hän kuuli muualta, että naiset voisivat olla hyviä työntekijöitä. Tämä oli hyvin voimakkaasti työvoimaa vaativa tämä valokuvalevyjen jatkokäsittely. Ja Helsingissä työskenteli useita naisia laskijoina. Löysin jälkiä heidän työstään observatorioita ja kiinnostuin siitä. Ja fysiikan professori Hjalmar Tallqvist kirjoitti kirjan luonnontieteilijä naisista. Ja totesi, että naisten keskuudessa ei ole ollut suuria nehoja.
Ja pienempien yksityiskohtien parissa tehty tunnollinen ahkerointi on tärkeää. Tämä oli se näkemys naisten asemasta. Eli se riippui sukupuolesta, mitä sinä olisit tulevaisuudessa tuleva tekemään, jos olit nainen. Mennäänpäs tästä luontevasti tasa-arvoon. Kiinnostuin aiheesta niin paljon, että kirjoitin tähtitieteellinen yhdistys Ursalle kirjan Nainen ja maailmankaikkeus. Luin sitä varten paljon aineistoja. Siellä on etenkin tähtitieteilijänaisista todella paljon, mutta myös muilta tieteenaloilta, niin että pyrin tarkastelemaan näiden naisten tieteellisen työn mahdollisuuksia ja mitä he tarkkaan ottaen olivat tehneet. Eli tässä oli aika pitkälti eräänlainen tarkoitus saada selville, millaista tutkimusta olivat tehneet ja millaisissa olosuhteissa. Ja tässähän ei ole kyse siitä, että näette tässä lainauksen Cecilia Peineltä, joka on erittäin tunnettu. Hän löysi alun perin tähtien spekkiviivoista valtavia vetyjä heliummääriä. Tämä oli merkittävä löytö, jota ensin ei suostuttu uskomaan. Hän on sitä mieltä, että hän ei missään tapauksessa olisi voinut päätyä mihinkään näissä tieteen vähäisemmistä töistä. Ei niin, että ne sinänsä olisivat vähäisiä töitä, vaan jos on niin voimakas palo, että haluaa tutkia, saada selville parhaiden joukossa näitä uusia asioita. Silloin sukupuolen ei pitäisi hajoittaa. Kansalliskirjastossa tehtiin sitten vuonna 2000 verkkonäyttely Tiedenaisia. Meillä oli työryhmä, jossa pohdimme Helsingin yliopiston eri aloilta naistutkijoita, suomalaisia naistutkijoita, etupäässä Helsingin yliopistosta. Mutta tässä kuvassa näkyy Liisi Oterma, joka vaikutti Turussa. Ja ylläpidin sitten näitä verkkosivujakin jonkin aikaa. Ne ovat minulla edelleen tallessa. Mutta kun jään eläkkeelle, nämä sivut ovat jäämässä kodittomiksi. Minulla on niistä kopio, mutta en tiedä kauanko niitä löytyy muualta kuin verkkoarkistoista. Muutenkin 90-luku oli uusien verkkosivujen kulta-aikaa. Olin täysin hurahtanut tähän, että verkkoon tulee tuottaa tietoa. Ylläpidin tällaista kuin Suomi-neito, jonne koottiin ihan naisaiheisia linkkejä Suomesta. Ylläpidin 10 vuotta naistutkimuslistaa ja Suomen naistutkimuksen seuhalle tein tällaista sivua. Tämähän on historia mennyt eteenpäin. Ei enää puhuta naistutkimuksesta. Nykyään puhumme sukupuolen tutkimuksesta. Ja monenlaisessa olen ehtinyt olla mukana, kun puhutaan tasa-arvosta ja yhdenvertaisuudesta. Tässä kuvassa on Uusi-Setan hallitus vuonna 1980. Siinä edessä istuu meidän uusi puheenjohtaja Tarja Halonen. Hän on nyt Helsingin yliopiston hallituksen puheenjohtaja. Ja hän on takana, minä sitten olen ainejärjestön Limeksen päidessä. Toimitin silloin päätoimittajana pahin vuoden vähän Seta-lehteen. Ja se on ollut opettavaista olla tekemisissä ihan käytännön julkaisemisen kanssa
lehtijulkaisemisen. Ja tuossa näette mielenosoituskyltin. Vuonna 1971 oli rikoslakia muutettu, poistettu homoseksuaalisuuden rangaistavuus, mutta kehotuskielto oli jäänyt voimaan. Tästä vuodesta 1971 tulee tänä vuonna kuluneeksi 50 vuotta ja meillä on ollut juhlavuosi. Meillä oli kesällä sateenkaarihistoria-aiheinen Helsingin yliopiston webinaarikin. Ja näissä merkeissä 90-luvulla oli semmoinen jakso, että työllisyys notkahti. Olin itsekin jonkin verran katkolla töistäni ja kävin työllisyyskoulutuksen. 90-luvun alussa sitten työllisyyskoulutuksessa opin asentamaan tämmöistä systeemiä kuin Gophehia. Se oli WWW:n edeltäjä. Ja menin harjoittelijaksi silloin Helsingin yliopiston tiedotustoimistoon. Olin siellä muutaman kuukauden ja en tiedä, oliko minusta siellä suutakaan hyötyä. Mutta luulen, että tiedotuksen silloinen pomo oli ollut innoissa, että heille tulee harjoittelija. Minusta voisi olla vaikka apua, kun hänelle tuli ongelmia Mac-tietokoneensa kanssa. En vaan valitettavasti koskaan ole käyttänyt sitä käyttäjähistelmää. Sitten vuonna 1993 keksittiin tämä www ja heti seuraavana vuonna asensin verkkosivut. Sen varhaisinta versiota ei ole säilynyt, mutta täältä se näytti 90-luvun lopussa. 1993 perustui myös postilista, joka ensin toimi täällä Helsingin yliopiston palvelimella. Ja sinne liittyi innokkaita naisia monista suomalaisista korkeakouluista. Siihen aikaan verkko oli voimakkaasti yliopistojen voittoinen. Ja moni sen aikainen tilaaja on nykyään merkittävissä asemissa yhteiskunnan eri portailla. Ja monet vielä muistelevat aikaa, jolloin oli tämmöinen yhdistävä keskustelulista. Terveisiä teille, jos olette kuulolla. Niin paljon puuhailin näiden tietoyhteiskunta-asioiden kanssa, että sain sitten Helsingin yliopistolta tasa-arvopalkinnon. Ja tässä sitten pidän kiitospuhetta kuvassa. Siinäkin pääsin kertomaan tästä tähtitieteen naisten työstä ja Anders Donnahista. Donnah oli arvioinut, että naiset tekevät työvuosista tässä valokuvakartoituksessa noin 72% koko urakasta. Se ei ollut vähäinen määrä, kun se kesti kymmeniä vuosia. Ja tässä toinen tasa-arvoprojekti, jossa olen ollut mukana. Teimme Helsingin yliopiston kirjastossa ikätasa-arvoprojektin, jossa tarkistelimme tätä ikätasa-arvoa ja miten tietoa siirtyy työntekijöiltä toiselle, toisilta oppimista. Ja ymmärtääkseni tätä on edelleen pidetty mukana yliopiston tasa-arvo- ja yhdenvertaisuussuunnitelmissa. Se perustyö on tehty jo kauan aikaa sitten. 2000-luvun alussa meillä oli rehtorin asettama esteettömyyshanke. Olin siinä mukana. Siinä oli todella monia muita toimijoita mukana. Oli vammaisjärjestöjen edustajia ja asiantuntijoita. Oli yliopiston omia asiantuntijoita monista eri palvelukokonaisuuksista. Teimme raportin, jossa hahmottelimme, millaista tämän tasa-arvotoimen
toiminnan tulisi olla. Ja meillähän se ei ole sellaista, että on joku, joka kertoo muille, millaista tämän esteettömyyden tulisi olla, vaan kaikkien tulisi olla siitä yhtä tietoisia ja ottaa perusasiat haltuun. Oli kysymys sitten liikkumisesta, kuulemisesta, näkemisestä, hahmottamisesta, mistä tahansa oppimisvaikeuksista. Kaiken tulisi olla niin saavutettavaa, kuin me pystymme sen tekemään. Ja jokaisen toimijan tulisi tiedostaa, että mitä oman toimenkuvaan kuuluu. Olen ollut tasa-arvo- ja yhdenvertaisuustoimikunnassa parikymmentä vuotta, ymmärtääkseni kauemmin kuin kukaan muu siellä toiminut. Ja se on ollut todella antoisaa. Olen itsekin päättänyt muille jaettavista tasa-arvopalkinnoista. On ollut hienoja palkittavia. Ja tasa-arvotyö on mennyt huomattavasti eteenpäin. Se ei koskaan ole valmis, mutta olemme pyrkineet siihen, että teemme konkreettisia tekoja. Emme vain kirjoita kauniita ohjelmia. Ja tiesittekö, että meillä on tällä hetkellä vuositeemoja tasa-arvotyölle? Meillä on nyt tämän vuoden teemana antirasismi. Ja siihen liittyen yliopistolla toimivat ovat varmasti nähneet monia tilaisuuksia, koulutuksia, keskusteluja. Ja varoitan teitä kaikkia, että esteettömyys palaa kuvioihin ensi vuonna, jolloin teemaksi on valittu vammaisinkluusio. Ja tässä näette sitten, mitä se esteettömyys on käytännössä. Itsehän olen valtavasti hyötynyt siitä, että käytän kirjoitustulkkausta. Kun aloitin opinnot, kirjoitustulkkausta ei ollut. Oli todella haasteellista. Muistan ihan tähtitieteen luokana opiskelijana. Olin ainoa, joka oli saapunut luonnolle. Istuin luonnoitsijan edessä. Hän ilmeisesti harmissaan, kun oli sittenkin tullut joku kuuntelemaan. Hän veti pitkän luontonsa pahettaansa mutisten. Itse istuin hänen edessään ja mietin, että kuinka usein uskallan katsoa kelloa. Mutta nyt meillä on kirjoitustulkkausta. Itsellänikin on tässä tilaisuudessa kirjoitustulkit. Ja tältä se näyttää käytännössä. Tämä on Kumpulasta Stephen Hawkingin muistoksi järjestetyssä seminaarissa. Ja löysin arkistoista tällaisen valokuvan, jossa olin aikoinaan Kynnyksen mielenosoituksen kyltin kantajana. Heti tuolla perässä hullaa Kalle Könkkölä, joka on merkittävä suomalainen vammaisvaikuttaja. Kalle ja Maija Könkkölä olivat perustaneet Kynnyksen, kun opiskelivat Helsingin yliopistossa ja toimintaympäristö oli ollut esteellinen. Itse innostuin sitten kirjastolle tekemään esteettömyydestä erityisiä toiveita. Ja mielenkiinnolla luin, että mitä joskus 15 vuotta sitten olin sanonut, että käytännössä asia ei etene. On pelkästään lupauksia. Ja pyydänkin kirjastoihmisiä miettimään, miten paljon tilanne on muuttunut ja miten se voisi vielä muuttua pahempaan. Ajatelkaapa vaikkapa avoimia aineistoja, avointa julkaisemista. Onko se sillä lailla avointa, että kaikki pääsevät lukemaan niitä aineistoja, myös niin, että näkövammaiset ja muut
voivat ne saada käsiinsä. No nyt pääsemme taas kirjastoon. Minähän olen suorittanut tutkintoni teoreettisessa fysiikassa. Käytännössähän Helsingin yliopistossa ei opeteta informaatiotutkimusta. Ylikirjastonhoitaja Kimmo Tuominen puhui tässä alussa näistä opiskeluajoista, kun meillä oli tämä kirjasto- ja tietopalvelualan pätevöitymiskoulutus. Se oli silloisen koulutus- ja kehittämiskeskus Palmenian kanssa yhteistyössä. Itsestäni on hämmentävää, että on ollut tämmöisiä opintosuorituksia valtiotieteelliseen tiedekuntaan. Nythän kun meillä on asiantuntijoita, jotka on koulutettava kirjastoasioiden saloihin, niin ne opinnot on suoritettava Tampereella. Tämä on mielestäni suuri puute Helsingin yliopistolla. Meillä on kuitenkin tutkimusta. On esimerkiksi tietojenkäsittelytieteessä on tutkittu näitä tietokantoja ja on muitakin tieteen aloja, jotka liittyvät tähän informaatiotutkimukseen luontevasti. Ja näihin yhdistyen voisimme saada paljonkin nykyaikaisille järjestelmille kiinnostavaa tutkimusta. Sitä vaan ei ole aloitettu. Onko tässä kysymys siitä, että kirjastotyötä ei tunneta? Mutta itselleni kaikkein tärkein koulu, mitä minusta tuli kirjastolainen, oli kun 1998 pääsin kansainvälisiin verkostoihin. Silloin tuli tämä tähtitieteen kirjasto- ja informaatiopalveluiden konferenssi. Se oli Teneriffa:lla ja se oli myös tajunnan häjäyttävä. Siellä puhuttiin tähtitieteen uudesta tietokannasta, Astrophysics Data Systemsistä. Miten valtavan mielenkiintoinen ja hyvä se oli. Siellä puhuttiin elektronisesta julkaisemisesta, avoimesta tieteestä. Siellä puhuttiin asioista, joista en ollut kuullut puhuttavan aikaisemmin. Ja se oli tavallaan tehokurssi siihen, mitä on nykyaikainen kirjastotoiminta. Jäin osaksi sitä verkostoa. Opintojen yhteydessä tein tämmöisen käsitekartan. Ilmeisesti se ei ole oikeaoppinen käsitekartta, mutta tällaista käsitteistöä tähtitieteen kirjaston asiantuntemuksessa kuvittelin olevan. Esimerkiksi tuolla Heunassa virtuaaliobservatoriot olivat käsite, jossa tutkija voisi omalta tietokoneeltaan tehdä tutkimusta mistä tahansa datasta, missä tahansa otetuista havainnoista. Olisi tällainen virtuaalisten observatorioiden verkko. Menen sitten syvemmälle mukaan toimintaan ja tässä olen lisäkonferenssissa tuolla Yhdysvalloissa olen jo ollut järjestämässä mukana tätä. Ja siinä on monia tuttuja kirjastokollegoita eri maista, Australiasta, Yhdysvalloista, Saksasta, Intiasta. Ja kun oli niin hienosti asiat, vihdoinkin osasin olla tähtitieteen kirjastonhoitaja. Olin koulutettu, olin parhaimmillani. Uusin tieto tuntui olevan käden ulottuvilla. Niin päädyttiin siihen, että observatorion on tyhjennettävä. Tähtitieteen laitos lakkasi ja tähtitieteilijät siirrettiin Kumpiolaan.
Minut siirrettiin Kumpulan kampuskirjastoon. Se oli todella pitkällinen prosessi, jossa meitä oli monia eri toimijoita. Oli yliopiston keskusarkisto, oli sitten yliopistomuseo ja kirjasto. Ja kaikki, mitä oli talossa sisällä, piti jakaa näiden kesken ja viedä omiin paikkoihinsa. Se kesti pitkälti yli vuoden tämä tyhjennystyö. Melkein 200 vuotta historiaa yhdessä talossa. Ja siinä ajassa se tyhjeni. Me vahvattiin sitten opiskelijoita tuntityötä tekemään ja pakkaamaan. Ja sitten tuli muuttomiehiä. Ja saatiin kaikki tyhjäksi ajalla. Minä olin siellä sinne aina suuren osan työajasta. Osan olin Kumpulassa, mutta sitten taas olin observatoriolla tyhjentämässä. Moni muukin osallistui tähän töihin kirjastossa. Olin siitä itse päävastuussa. Ja se oli haskasta aikaa. Kaikkea aineistoa ei saatu edes sijoitettua Kumpulaan. Meillä on nämä laitossahjat, joita pidän omana lempilapsenani, koska ne ovat ensimmäinen työtehtäväni. Ne ovat nähneet yliopistolla niin monta paikkaa. Ensinnä kuljetettiin portaania keskustakampukseen. Ne olivat siellä kellarissa pari vuotta. Ne ovat olleet ihan jokaisella yliopiston kampuksella. Portaniassa oli kallista olla. Seuraavaksi ne lähtivät Viikkiin, missä ne olivat metsätieteiden talon kellarissa. Sitten kun sekin piti tyhjentää, ne lähtivät Meilähteen, missä ne terveystieteiden kirjaston kellarissa. Seuraavaksi piti terveystieteiden talon kellari tyhjentää. Ja nykyään nämä ovat Kumpulan kampuskirjaston varastossa. Ja olen aina silloin tällöin huolissani, moniko vielä tietää, minne kaikki meni. Aikoinaan tein tällaisen aineiston avaimen. Arkistoaineistot, museoaineistot ja minne meni mitkäkin kirjastoaineistot. Osa meni esimerkiksi Kansalliskirjastoon. Galilein ensipainoisena muiden vanhimpien kirjojen kanssa Kansalliskirjastossa. Mutta on niin paljon muuta semmoista, mikä piti sijoittaa. Ja vuosien varrella on jouduttu vielä sijoittamaan uudestaan. Tässä sitten ohessa jatkoin toimintaa tähtitieteen kirjastoalan parissa. Nyt olin jo niin syvällä siinä, että olin 3 eri konferenssin puheenjohtaja. Eli se ihminen, joka joutuu johtamaan sitä, että suunnitellaan se konferenssin ohjelma ja paljon muita käytännön asioita. Ja tässä ollaan katsomassa myös Intiasuuta radioteleskooppia. Siis siellä on oikea Fahmin vähän isoja radioteleskooppeja. 2014 oltiin Napolissa. Tuossa olen unkarilaisen kollegani Andras Holmen kanssa. Olimme siellä puheenjohtajina. Ja näissä kirjastoalan kokoontumisissa nämä ovat niin hienoja nämä otsikot. Avoin tiede. Kirjaston asiantuntemuksen eturintamassa. Tähtitieteessä tämä muutos on aina ollut nopea, koska tietomassa on paljon
Asiantuntemusta tarvitaan paljon. Ja tähtitieteessä tämä data ja julkaisuaineisto on myös voimakkaasti hyvin kuratoitua. Ja 2017 oltiin Hanskassa Strasbourgissa. Strasbourgissa sijaitsee merkittävä eurooppalainen keskus, jossa tähtitieteen havaintodataa ja kaikenlaisia katalogeja, karttoja ja muuta on koottu isoksi tietoarkistoksi. Se on suuria merkittäviä tietoarkistoja. Ja tässä istun tulkkien kanssa. Ja on todella ollut arvokasta, että on ollut mahdollisuus osallistua konferensseihin niin, että tulkit ovat matkustaneet mukana. Strasbourgissa minulla oli aiheena taas tähtitieteen kokoelmien karsinnat ja supistukset. Kirjastojen karsinnat ovat iso asia. Kun Kumpulan kampuskirjastossa taas jähistettiin, muutettiin, se on tehty pahinkin eri otteeseen viimeisen 10 vuoden aikana. Tässä näette taas pakattuna aineistoja. Kaikki ei ole tähtitiedettä, on fysiikkaa ja kaikkia Kumpulan tieteen alojen tieteitä. Mutta matkan varrella valtava määrä on lähetetty kansalliseen rahastokirjastoon. Tässä kun näette tämmöisen kaapion, tuossa sinisessä kaapiossa näette vuosikymmeniä, vuodesta 50 vuoteen 2010. Milloin ne kirjat oli painettu, joita kokoelmassa on? Observatorion kirjat. Siellä oli paljon 50- ja 60-luvulla ilmestyneitä kirjoja. Kun ne tuotiin Kumpulaan ja yhdistettiin Kumpulan tähtitieteen kokoelmiin, niin saatiin sitten tuo punainen käyvä, joka on melko samanmuotoinen, mutta ehkä uudempia kirjoja hieman enemmän. Ja nyt kun joudumme sitten lähtemään rahastokirjastoon karsimaan, niin saatiin tämä vihreä. Nyt on painotus sitten siirtynyt jonnekin ehkä 80-90-luvulle. Ja bibliometriikasta olin oppinut sen, että on varmistettava viittauksilla, ollaanko tehty tämä oikein. Tein sitten tämmöisen selvityksen, että mihin tähtitieteen artikkeleissa viitataan, mihin kirjoihin. Tämä ei ollut helppo tehtävä, mutta sain kuitenkin selville, että tällainen on se jakauma. Ja tähtitieteen vanhoja kirjoja on nyt rahastokirjastossa. Vanhimpia kirjoja on edelleen observatorioilla, missä nykyään toimii tähtitieteen yleisökeskus. Kirjat ovat siellä näytteillä. Ne ovat observatorion Helsingin ajan ensimmäisen 100 vuoden ajalta. Ne ovat siellä näytteillä kertomassa, että kirjojakin tarvittiin. Ei tähtitiedettä tehty pelkillä teleskoopeilla. Se on kokonaisuus. Ja olin niin monessa kansainvälisessä toiminnassa mukana. 90-luvulla oli perustettu ARKI, joka on eksaktien luonnontieteiden merkittävin avoin julkaisuarkisto. Se on valtavan iso arkisto. Itsekin olin jo tähtitieteen laitoksen aikana lähettänyt sinne professorin puolesta pari artikkelia. Tunsin sen toiminnan ja
Lisäkonferenssien yhteydessä olin itsekin lähettänyt muutaman julkaisun arkiviin. Kun sitten koottiin tämmöinen arkivin neuvoa antava elin, sinne toivottiin jäseniä maksavista jäsenorganisaatioista. Arkiv oli paisunut valtavan isoksi, niin isoksi, että sen toimintaa piti ryhtyä suunnittelemaan ja tietoresursseja nykyaikaistamaan. Ja meillä neuvoa antamalla elimellä oli sitten tässä mahdollisuus keskustella ja antaa suosituksia, että mitä me käyttäjinä, käyttäjäorganisaatioina toivoimme. Olin usean vuoden ajan siinä jäsenenä. Se oli mielenkiintoista aikaa. Matkusteltiin Yhdysvalloissa ja pidettiin kokouksia, tutustuttiin tämän ainutlaatuisen arkiston toimintaan. Arkiv on täyttänyt 30 vuotta. Se on pitkä aika tehdä avointa tiedettä. Mutta kun on todella iso arkisto, niin se tekeminen ei ole aivan ilmaista. Avoin tiede tarvitsee vakaan pohjan, millä se toimii. Se tarvitsee sekin rahoitusta. Helsingin yliopisto lähti aikaisessa vaiheessa mukaan rahoittamaan Arkivin toimintaa. Ja olen ilokseni kuullut Aalto-yliopiston kollegalta, että Aaltokin on lähtenyt tähän mukaan hiljattain. Nyt ollaan päästy tähän viimeiseen työuran vaiheeseen, bibliometriikkaan. No silloin kun opiskelin ja meillä oli esseetehtäviä ja tällaisia. Huomaatte varmaan näistä otsikoista, että valitsin itseäni kiinnostavia tehtäviä. Ja silloin tein itselleni selväksi, mikä on tämä Yhdysvaltain avaruushallinnon rahoittama Astrophysics Data System. Etsin sieltä suomalaista tähtitiedettä ja samalla tutustuin siihen, mitä valtavan mielenkiintoinen se on. Mutta moni teistä kuulijoista ei varmaan tunne bibliometriikan aikajanaa sen kummemmin. Tässä vähän tämmöinen yksinkertaistus. Tieteellisissä artikkeleissa on näitä viittauksia, niin tällä tarkastelulla pyritään tunnistamaan ne viittaukset ja kytkemään artikkeleita toisiinsa, että tämä artikkeli viittaa tähän artikkeliin. 60-luvulla, kun olin vielä koululainen, syntyi tämmöinen viittausindeksi, jota julkaistiin painettuna. Ja sen tekeminen oli kallista. Kun olin nuori opiskelija, niin jossain sitten tehtiin tämmöinen suunnitelma, että voitaisiin vertailla lehtiä näillä viittausluvuilla. Mitkä ovat hyviä lehtiä? Silloin syntyi lehtien vaikuttavuuskerroin. Sitä alettiin lääketieteessä käyttää paljon, koska julkaisuja oli niin valtavasti, että oli helppoa katsoa lukuja. Sitten 90-luvun alussa tuli World Wide Web ja alkoi tulla paljon muutakin. Silloin tuli isot kaupalliset tietokannat 2000-luvun puolella, mutta Astrophysics Data System aloitti jo ennen niitä. Se ehti ensin. Kun oli paljon isoja kaupallisia tietokantoja, joissa oli huomattava määrä maailman suunnattomista julkaisujen määristä. Sitä alettiin sitä käyttää laajemminkin vertailuun. Ensin hankattiin tutkijoita, sitten hankattiin yliopistoja. Edelleen seurataan, mitä hyvin Helsingin yliopisto menestyy.
Näillä hankkauksilla on valtavan vaikutusvaltainen asema. Tässä pääsi kalpa vaihtumaan ennen aikoja. Sitten vastuullisuus. Siitä alettiin puhua 2010-luvulla. Ja siinä mielessä, että onko oikein tarkastella täällä luvuilla. Tässä on tämä bibliometriikassa tuttu ilmiö. Meillä on joku väline. Siitä innostutaan. Sitä käytetään todella paljon. Sitä ylikäytetään. Sitä käytetään sellaisiakin, mihin se ei sovellu. Sitten syntyy kritiikin hetki. Syntyy paljonkin arvostelua. Ja ehdotetaan, että luovutaan siitä. Sitten mennään eteenpäin ja tilanne muuttuu. Siirrytään kohtuukäyttöön. Käytetään järkevästi. Pyritään käyttämään niin, että se konteksti säilyy. Ja tärkeimpiä asioita, mitä on tapahtunut, on viittausten avoimuus. Jos kaikkien maailmassa julkaistujen artikkelien lähdeluettelot, viittaukset olisivat avoimesti saatavilla, niin kuka tahansa voisi tehdä bibliometriikkaa. Ei tarvitsisi ostaa kaikkia näitä palveluita. Ja Astrophysics Data System itse asiassa teki niin jo 90-luvulla. Ja tässä vaiheessa bibliometriikka alkoi todella innostaa ja käytiin kursseilla. Tehtiin yli 10 vuotta sitten tämmöinen verkostoanalyysi, joka on Markku Kulmalan viittausverkosto. Eli tämä on käänteinen viittausverkosto, ketkä viittaa Kulmalaan. Ja hänhän on ollut pahin vuosikymmenen ajan omalla tieteen alalla merkittävä, joten ei hämmästytä, miten keskeisessä asemassa hän tässä on. Sitten tuli uusia kuvioita. Kun oli ollut näitä julkaisutietokantoja, oli koottu julkaisuluetteloita Helsingin yliopiston artikkeleista. Ennen pitkää tuli sitten tarve saada ne kaikki samaan tietokantaan. Meille tuli noin vuoden 2010 tienoilla ensimmäinen vakavasti otettava tutkimustietokanta. Moni tutkija kihosi sitä. Se oli alkuun tuskaa siirtyä niin raskaan välineen käyttöönottoon. Mutta se, että nämä artikkelit, ne on kaikki tallessa siellä. Ihan kaikki, mitä ollaan julkistettiin yhdessä yliopistossa. Niin se mahdollistaa sen, että voidaan tehdä luotettavia julkaisutarkasteluita. Ja kirjastolaiset oli mukana kokoamassa tätä. Ja niinpä me oltiin mukana myös Helsingin yliopiston tutkimuksen arvioinnissa tarkastelemassa julkaisuja. Ja sitä varten meidän piti sitten saada oppia. Ja tässä on Helsingin yliopiston kirjaston ihmisiä. Ollaan Leidenissä, mikä on merkittävä eurooppalainen bibliometriikan tutkimuskeskus. Siellä tehdään useille eurooppalaisille yliopistoille analyysejä. Ja he kurssittavat myös asiantuntijoita. Ja tässä on mun kollegoita. Siinä on punaisessa puserossa Maria Forsman, joka veti sen tutkimuksen arvioinnin ajan bibliometriikkaa. Ja Maria on todella merkittävä vaikuttaja siinä, että kirjasto on päässyt mukaan tutkimuksen arviointiin. Maria on osannut kaavailla sen, että eri tieteenaloja on tarkasteltava sillä tavalla, kun niille on hyödyllistä. Kaikkia voi pakottaa samaan muottiin. Ja Maria myös
vaikutti siihen, että tilattiin analyysi asiantuntijatahoilta. Mutta tehtiin siihen hinnalle omia analyysejä. Ja niille tieteen aloille sopivia analyysejä. Mahia jäi sitten eläkkeelle vuonna 2015. Ja tämä on sitten vähän myöhempi kaavio. Mutta meillä palvelut me järjestettiin niin, että tuli tämmöinen julkaisumetiikan kokonaisuus. Tässähän on julkaisumetiikkaa, joka on tätä perinteistä bibliometiikkaa. Ja siihen liittyy nämä näkyvyyspalvelut, jotka on altmetiikkaa ja tunnistekelon tähkeitä. Sieltä tutkijat ja julkaiset voidaan tunnistaa. Me ollaan tehty tässä tutkijalle viittausanalyysejä ja ollaan tehty tiedekunnille ja muille yksiköille heille sopivia analyysejä. Yliopistolla ollaan tehty vuosikatsausta ja ollaan tutkimuksen arvioinnissa oltu mukana asiantuntijana ja tekijänä. Ja Mahia sitten suositteli, että minä voisin vetää tätä tiimiä ja olen nyt sitten muutaman vuoden ollut siinä vetämässä. Luovutan sitten syyskuun alusta tämän vastuun kollegalleni Stehi Sandgrenille. Meillä on tämmöisiä isoja kuvioita. En ole varma, kiinnostaako kaikkia kuulijoita, mutta ehkä monia kuitenkin. Meillä on valtakunnallinen verkosto. Se oli tämmöinen tutkimuksen sen tuen asiantuntijoiden verkosto, jossa on nyt sitten yhdistynyt tämmöiseen FinAhmaan. Me pyritään tukemaan suomalaista tutkimusta omalla asiantuntemuksellamme. Meillä on julkaisumetriikassa oma verkosto. Se on yksi niistä tämän FinAhman isoja verkostoja. Melkein 100 ihmistä on mukana siinä ja huomattavasti organisaatioita. Kaikkialta Suomessa on yliopistoja, tutkimuslaitoksia, AMK:ta ja muita. Me ollaan asiantuntijoina työstämässä vastuullisen julkaisumetriikan suositusta. Ja nyt on ollut työn alla kansallinen julkaisumetriikan opas. Uskalsin laittaa tähän alustavan sisältösuunnitelman pääotsikoista. Ei ole vielä julkinen, mutta kyllä se on työn alla ja tässä oli eilenkin vai toissapäivänä, kun oli meillä suunnittelukokous. Tämä on ollut mielenkiintoista työtä ja tässä on ollut tärkeää se, että on saatu kokonaiskuva siitä, mitä tarpeita asiantuntemusta suomalaisissa korkeakouluissa on. Ei voida lähteä siitä, että omassa organisaatiossa olisi se kaikki asiantuntemus. Ja on monia asioita, joista on hyödyllistä sopia yhteisesti, josta on hyvä olla kansallisella tasolla keskustelua ja näkemyksiä. Ja meillä on myös ollut tällaista pohjoismaista toimintaa. On ollut tämmöinen, missä Mahia Forsman alusta asti on ollut mukana ja innostanut meitä muitakin mukaan. Tällaisia pohjoismaisia workshoppeja, joissa ollaan tavattu ulkomaisia kollegoita ja opittu kaikenlaista. Laitoin tähän aiheita omista esityksistäni, joita olen vuosien varrella ollut tekemässä. Ollaan tutkittu hiukkasfysiikan maassa kollaboraatiota, miten niiden bibliometriikka on haasteellista. Sitten oma lempiaiheeni, tähtitieteen julkaisukanavien arviointi. Sitten tutkimuksen arvioinnin yhteydessä tuli esiin tämä tietojenkäsittely tieteen haasteellisuus kohteena. Ja
Sitten on tämä, miten tutkijoita arvioidaan vastuullisesti ja vastuuttomasti. Mikään ei ole niin vaikea kuin arvioida yksittäisiä ihmisiä. Ja koskaan ei pitäisi laittaa yhtä ihmistä numeroksi. Muistattehan sen muinaisen televisiosarjan, jossa päähenkilö totesi, että olen ihminen, en numero. Ja tämä on se, mitä me ollaan bibliometriikassa pyritty noudattamaan. Oltiin mukana tässä Helsingin yliopiston viimeisessä tutkimuksen arvioinnissa. Tehtiin aika paljonkin töitä julkaisujen ja julkaisujen poimimisen parissa. Ja se meni oikein hyvin. Olen todella tyytyväinen siitä, että meillä on toimivat tietokannat. Siis valtava hyvä julkaisutietokanta, jossa ihmiset tekee töitä, että se olisi laadukasta ja että sieltä voisi tehdä katsauksia helposti. Helsingin yliopisto on myös yksi niistä yliopistoista, jotka on liittynyt vastuullisen sen tutkimuksen arvioinnin julistukseen. Ja meillä on paljon muitakin tällaisia ohjelmia, julistuksia, joissa on erittäin tärkeitä linjauksia. Mutta silloin tutkimuksen arvioinnin yhteydessä pääsin lukemaan arvioitavien ryhmien itsearviointiraportteja. Ja silloin huolestuin siitä, että vaikka olemme tehneet bibliometriikkaa näille ryhmille, niin aivan kaikkialla ei oltu ymmärretty, miksi olimme valinneet tehdä sellaista bibliometriikkaa kuin teimme. Monet ryhmät olivat vedonneet huimiin impact-faktoreihin tai muihin tällaisiin lukuihin, jotka eivät ehkä olleet tutkimuksen arvioinnin kannalta olennaisia. Ja muutenkin tuntui, että käsitys bibliometriikasta kaipasi hieman päivittämistä. Ja tämän arvioinnin perusteella teimme sitten kurssin bibliometriikkaa ylioppistolaisille, aivan kaikille Helsingin yliopistossa työskenteleville, jotka saattavat työssään tarvita tämmöisen tehokkaan itseopiskelukurssin. Sitten meillä on netissä videoita, jossa myös luonnoimme tehisantkeiden kanssa näistä aiheista. Tämä on ollut se viimeisen työkevään iso ponnistus, että saisimme nämä kurssit aikaiseksi. Ja yliopistolla toimivat ovat mielellään käydä suorittamassa tämän. Se olisi minun toiveeni. Mitä minulla on ollut tänä vuonna meneillään? Minun piti viime vuonna olla LISA-konferenssissa Lontoossa. Silloin kuninkaallinen tähtitieteellinen seura olisi viettänyt jo vuosijuhlaa. Ja LISA-konferenssin piti olla yksi niistä tapahtumista, joilla sitä olisi juhlittu. No ei onnistunut Lontooseen matkustaminen, mutta verkossa pidimme nyt tänä kesäkuussa sitten konferenssia. Ja kollegan kanssa sitten meillä oli aiheena tämä Astrophysics Data System. Onko se vastuullinen? Noudattaako se näitä periaatteita, joita nyt pidetään metriikassa tärkeinä? Se on huomattavan vastuullinen. Se on kaikille avoin, ei tarvitse maksaa siitä. Kuka tahansa voi mennä tekemään siellä hakuja. Ja siinä viittauksen ideana ei ole, että niitä on paljon, vaan että viittauksista pääsee toisiin julkaisuihin, pääsee dataa. Niin siinä on paljon linkitettyjä asioita. Ja se on toteutettu jo ennen kuin näitä on alettu pitää arvossa muilla aloilla. Se on ollut vastuullinen jo
90-luvulta lähtien, koska se on hakennettu avoimeksi ja tiedon saatavuuden vähän. Tässä näette, että mitä tutkimusta Helsingin yliopistossa on tehty tähtitieteessä. Syötimme Helsingin yliopiston julkaisut tutkimuksen arvioinnin ajalta ja saimme tämmöisen aihetarkastelun. Ne ovat yhteisviittausten mukaan ryhmiteltyjä. Ja tämä on aivan ilmaiseksi tulee. Ei ole tarpeen maksaa kenellekään tästä. Meillä on myös käytössä maksullisia tietokantoja. Ne ovat hyvinkin arvokkaita. Muiden tieteenalojen tarkastelussa ne ovat korvaamattomia, koska meillä ei ole näille tieteenaloille tällaisia avoimesti toimivia tietokantoja. Ja tässä on kaksi eri näkemystä samasta julkaisusetistä. Ne antavat kumpikin oman kuvansa, ryhmittelevät omalla tavallaan. Mutta ne tekevät sen tilausmaksusta. Ja tämä on se, mikä minulla on tässä ollut bibliometriikassa ajatuksena. Nämä avoimet viittaukset, niiden merkittävyys. Nyt on tekeillä tämmöinen kansallinen konsortio, jossa suomalaisille yliopistoille on ollut mahdollisuus liittyä tällaisen avoimien viittausten tukikonsortioon. Ja ymmärtääkseni Viitisen yliopisto on osoittautunut kiinnostuneeksi tästä. Ja toivon, että tämä toteutuu. Silloin maksettaisiin tukimaksua sille, että avoimien viittausten tämä tekniikka, palvelut, käytännöt vahvistuvat ja leviävät. Näin meidän ei tarvitsisi olla näiden meille tarjottujen perinteisten maksullisten palveluiden varassa. Kuvitelkaa vaikka, että suomalaiset julkaisut saataisiin tähän avoimien viittausten tietokantaan, ehkä myös takautuvasti. Julkaisut linkittyisivät toisiinsa, ei niin, että ne olisivat jossain ostetussa tietokannassa, vaan ne linkittyisivät. Ja saisimme tietoa siitä, että ketkä suomalaiset viittaavat kehenkin ja millaisia kokonaisuuksia nämä viittaukset muodostavat. Tämä ei ole mahdotonta, vaan se on aivan realistista. Siihen täytyy voida tavoitella, sitä me voidaan sitoutua. Bibliometriikassa on tulossa niin paljon jännittäviä asioita, että tässä kohtaa on todella haikea jäädä eläkkeelle. Että siirtyä katsomaan seuraamaan sitä, että mitä valtavan jännittävää on tulossa. Ja itse asiassa koko mun ura on sitä, että asiat on olleet jännittäviä. On päässyt mukaan niin monen mielenkiintoisia. Pidän itseäni todella onnekkaana. Helsingin yliopisto on ollut minulla erinomainen työyhteisö. Ja tässä kohtaa en enää keksi muuta kuin sanon kiitos.